Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Niin kuin saatattekin muistaa meidän tuolta pakun pohjaratkaisusuunnitelmista, niin me tosiaan halutaan rakentaa tähän takaosan ja hytin väliin väliseinä. Ja se olisi nyt tämän jakson projektina. Ihan ekaksi me varmaan rakennetaan tähän nyt niinku kehikko, johon suunnitellaan sitten se kohta, johon me halutaan se aukko tänne. Kun meillä on tosiaan tärkeää, että siinä on kulkuyhteys tänne hyttiin sitten, että ainut poistumistiet ei ole noi sivuovet. Ja samalla se kulkuluukku toimii sitten myös Simon toimistopisteenä, että se aukon luukku varmaankin kääntyy sitten tonne Simolle toimistopöydäksi. Nyt kun tämä kehikko on valmis, niin me aletaan vaneroimaan tätä hytin puoleista puolta. Ja me halutaan taas hyödyntää noita meidän ylijäämä vanerin palasia ja kootaan niistä palapeli. Me aiotaan myös sen kehikon avulla eristää myös tämä väliseinä, koska meille on tärkeää, että sekin on sitten eristetty, niin toi koko takaosa pysyy sitten eristettynä tilana. Ja meille oli alusta asti selvää, että me halutaan, että se väliseinän tämän hytinpuoleinen osa päällystetään sitten tuommoisella autoverhoilukankaalla, joka olisi suht sama vaaleanharmaa kuin täällä on muutkin nämä verhoilut, jolloin sitten ulkopuolelta katsottuna tämä paku näyttäisi suht normaalilta pakulta, että kukaan ei välttämättä edes tiedä, että tuolla on
asunto- ja kotisisällä, niin me aiotaan päällystää nyt sitten tämä väliseinän tämänpuoleinen osa sillä samalla verhoilukankaalla, mitä pistettiin myös noihin auton takaosan metallipalkkeihin. Verhoilemisen jälkeen me päästiin sitten kiinnittämään tämä väliseinä paikoilleen. Ja sitten tässä samalla tulee huomioida myös nyt toi hattuhyllyyn tehtävä säilytystila, niin se tulee osaksi tätä kokonaisuutta.
Väliseinä on nyt eristetty, niin nyt me tehdään siihen vielä se luukkupalanen. Ja saman tien sitten vaneroidaan verhoillaan ja eristetään sekin. Mutta me tosiaan päädyttiin siihen, että kun meillä ei tätä kattopaneelia aika paljon yli, niin me haluttiin hyödyntää se nyt sitten tässä väliseinän materiaalina. Et meidän mielestä tämä tuo kivaa ilmettä tässä, että se on vähän eri sit kuin nämä vaneriseinät. Ja nyt tämä meidän väliseinä alkaa oikeastaan olla näiltä osin nyt valmis. Ja tässä täytyy tosiaan olla tilaa avata tämä sivuovi, niin me huomioitiin se sitten siinä ja tehtiin tähän tämmönen tietyn asteen kulma verhoilu tällä. Ja tässä on nyt tosiaan toteutettuna tämä Simon toimistopiste, että tämä pöytä avautuu tähän auki ja siinä on toimistotilaa Simolle ja sen lisäksi se toimii myös meidän kulkuaukkona ja myös meidän ikkunana, koska me pystytään nyt sitten itse säätelemään, että milloin me halutaan, että meillä on ikkuna ja nähdään maisemia ja milloin taas halutaan sitten pitää se suljettuna ja olla omassa rauhassa. Et meidän mielestä tosta tuli tosi toimiva ja just semmoinen kuin haaveiltiinkin. Paljon me mietittiin tätä luukun kokoa, että mikä on sopivan kokoinen ja mistä me mahutaan menee tonne auton etuosaan ja miten nuo etuosan penkit vaikuttaa sitten siihen luukun suuruuteen ja korkeuteen, mutta tämä onnistui tosi hyvin ja just silleen niin kuin me toivottiin. Ja sitten me oltiin tosiaan suunniteltu tähän väliseinään myös tuohon yhdistetyn suihku- ja WC:n kohdalle pieni luukku, josta tulisi sitten tuonne suihku- ja vessaan valoa. Ja se me toteutettiin myös. Et siinä on tommonen ihan pieni luukku, josta sitten tulee päivänvaloa tuonne meidän vessaan ja suihkuun. Ja tosiaan se pakun ilme saatiin säilytettyä aika hyvin, että meidän mielestä tuot ulkoapäin katsoessa ei välttämättä, jos ei tiedä, niin huomaa tässä mitään outoa, että toi harmaa sulautuu tuohon just hyvin. Ja et nyt tuohon sitten lisäillään tosiaan vielä tuohon hattuhyllyn kohdalle varmaan ovi tuohon säilytystilaan ja sitten jonkunlaiset saranat ja pumput tuohon Simon toimistopisteeseen. Mutta tämmönen väliseinä meille nyt tuli ja ensi viikolla päästään sitten taas jatkamaan rakenteiden tekoa tänne muun pakun puolelle. Seuraavassa jaksossa sängyn rakennus. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.